Ruth Williams. Fute on kellarissa ja vasemmalla. Mennään. Joo. Okei. Okay. Ah. Säkki kävi. Ai, tää on tää. Mä lähen oikeelle taas tästä. Mä tuun Jennynkaan. Master bedroomi. Mä tuun Jennynkaan, koska mä voin tulla Jennynkaan. Valot päälle ensin. Toi. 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 Täällä on avain. Noin. Ei oo tässä. Ah. Jaaha. Se on täällä varmastikin. Täällä on luu. Hei, Ouija board, Ouija board. Missä on luu? Ah, nice. Tässä on Ouija board. Okei. Okay. Oota. Täällä on 13. Jossain se on ihan... Missä Jari oli, kun lähti valot? Se on yleensä se huone, kun... Niin. Mä menin tänne huoneeseen. Okei, okay, me tullaan sinne päin. Mä tuun Empinkaan. Siis onks me mennyt Fuse vai onks vaan valot niin? Fuse mä veikkaan. Joo. Joo, Fuse on mennyt. Heidi täti löysi jotain. Joo, mut kun täällä ei lämpötilat kyllä heittele. Käydään laittaa Fuse, se oli alhaalla. Se on hyvä tietokoneen virrat kuitenkin. Menis Jenny jo alas? Juu, meen. Se on niin rohkee. Se on hyvin rohkee. Mistä oli vasemmalla tuolla? Se oli täällä. Eiku. Hää? Mikä toi ääni oli? Ihan kuulis sinne tumps. No, tää dati se. Täällä? Täällä se on. Siellä se on. Onks siellä se Fuse on. Okei, no niin, sitten. Missä oli se huone, missä oli se tietokone? 9.8, hei, 9 tässä. 3. Se on tää. Se on vittu tää komero, kyllä. Oh god. Noi. Onks toi? Ei oo enää kyllä. Täällä onkin kiva metsästää AV-tä, sit tämmönen pikkoja komero. Mikäs ovi menikin? Mä en tiiä. Mutta mikä ovi aukes? Onks sun nyt se kamera siinä? Laita se vähän keskemmälle. Se on, no niin, jes. Valo pois mennä. Pitäisikö mä ottaa se oven, kun mä laitan sen kiinni? Saatana matka. Pois. Pitiks ottaa vessasta valokuva, siis siitä... Mikä sen? Paskavedestä. Ei. AV-sta. Ei AV-sta. Hei, se heitti sen kirjan sieltä alas. Mä näin sivusilmää, kun se lensi. Ai se aavekirja vai? Joo. Täytyy taas käännellä sitä, että näkyykö se, onko siinä mitään. Otetaan palloi. Pitäisikö sen laittaa toinenkin tota? Pitäis toiselle jotenkin silleen niinku... Joo, tonne hyllylle, että se tulee niinku toisesta kunnasta. Varmaan siihen uloskin pois. Siinähän on tota... Koska on tota... Oho, sekä vaihtokameraa. On tota vaihtoehtoa kuitenkin, kun on monta kameraa. Niin... Vois yhden videokameran. Mulla on yksi videokamera. Voisi laittaa ulos, mikä kuvaa sitä ovea. Mut sit sinne hyllylle vois kans pistää. No mä laitan vielä sinne hyllylle. Mitä taas, ootatko? Hei, tää on taas tämmönen, mikä kuvaa. Heittää noi saatana kamerat pois päältä. Joo. Ovi kävi. Joo, mä pistän... Oh, se oli minä. Pistän tän nyt. Mihin se... Joo. Kirja on maassa. Saaksä sitä? Oppa! Ei kun mulla on tota... No odota, näytä valoa. Mä käyn laittaa Fuseen. Miten mä saan? Noni. Ei siinä oo mitään. Näytä valoa. On siinä kirjoitus. Aa! No, missä se krusifiksi nyt on? En mä tiedä. Fuse on päällä, pistäkää valoi. Mä hävitin meidän krusifiksin, se meni tonne pyyhkeeseen. MP5. Valta pois! Mä hävitin krusifiksi. Nyt valot ovi kiinni siitä. Mä en pysty puolustautumaan. Laitoitko sen... Laitan sen oven kiinni? Mä laitan kameran tänne vielä. Joo, mutta joo, itse asiassa älä laita ovea kiinni, kun täällä on ulkona tää. Revenant varjo oni. Varjo se todennäköisesti. Onko se valot pois? Siellä on valot päällä. Valot päällä. Mennään laittaa pois.
No, olisiko sinne laittaa jotain muuta? Voisin. Mä otan sormenjälki. Tehän nyt monta kärpistä. Sormenjäljet, joo, voisi olla hyvä. Mitä meillä siis on? Mitä meillä on? EMF, Fitone ja AV-kirja. Joo, odottakaa, mä tuun kameran kanssa. Joo, hyvä, koska... Joo. Koska teillä on kädet täynnä, niin... Tai itse asiassa, hei, mitä se oli? Revenant, varjo tai oni? Niin, mitä niitä puuttuu? Revenant, varjo, oni, odota hetki. Onilla on Spirit Boxi, Revenantilla on sormenjäljet ja varjolla aavepallo. Aavepallo, okei. Okay. Katsotaan sormenjäljet. Aloitetaan siitä, joo. Hei, sormenjäljet! Joo, no, siinä on. Oota, mä en näe. Daddy on vielä. Se oli siinä. Se vasemmalle, oli vasemmalle. Vasemmalle. Kitti. Bye. Makaa. Eiks me yritetä ottaa kuvaa siitä? No ei tarvii. Riippuu kuin aggressiivinen se on. No vähän tää niin. Tylsää, jos se mies näe. No oota nyt. No joku saa, sä saat mennä sinne kameraan. Bye. Täällä on kiva, nice and cozy. Mikäs on daddy cam? Pistin nyt oven kiinni. Ja minkä ove? No tuon kellariove. On, kattoks daddy hyllyyn just? Katto. Ei. Mikä sen nimi oli? Ruth Williams. Ruth Williams, ootko täällä? Nyt jos jollain on valo, niin valo pois, kiitos. Sori mulle, mut kun mä en mä saa otettu valokuvaa. Saathan. Salama. Ruth Williams, oletko täällä? Mä katon nyt daddy ja daddy kattoo, että jotenkin... Piano! Se on siinä viereisessä huoneessa. Okay. Ruth Williams? Sori, mä en halua olla ihan pimeässä. Mennäänkö käymään siinä viereisessä huoneessa? Oota daddy, mä otan sut kamera. Are you here? Hop. Se oli varmaan aave-tapahtuma. Ei. Mitä se soitti pianoa meidän edes? Ei, kun sun pitää nähdä tai kuulla se itse aave. Edelleen. Ruth Williams. Nyt alkaa nousee sen verran hyvin, että koittakas. Ruth Williams. I ate your chicken McNuggets. Oh no, the nuggets. Chiginagin! Hop, joku ovi. Avas oven. Oh my god. Ruth! Nyt se kuulosti ihan sieltä aavelta. Mä oon harjoitellu. Ruth Williams. Taas kävi joku ovi. Mitä ovea se availee? Tätä... Joo, täällä se... Se on siellä. Nyt aktiivisuuskin nousi ihan huomattavasti. Pörkölö! Kuulin! Se heitti oven mun nenä edes. Okei, sä sait aave tapahtuman, ole hyvä. Mennä vittu. Valokuvaa en kyllä nyt saanut, mutta... Krusifiksi ja valokuvaa sais vielä, siellä on 10, hei. Okei, mä meen. Okei. Mä oon tässä ulkopuolella. Valokuvaa krusifiksi puuttuu. No valokuvaa en voi luvata. Etkä kyllä krusifiksiikaan. En mä halua, mä en halua. Joo, tuppu. Aduvana. Me tiedetään mikä se on, niin. Juu. Oi saakeli, mä pääsin paskoon housuhirkkoon. Mä oon valmis. I did it. Nice. Joo, that was enough. Hitto. Joskus se on vaan tarpeeksi. Welcome back. Hän ei tykännyt minusta yhtään. Joo, satku tuli sieltä, niin että pärähti. Se on ihan tarpeeksi, joo. Donna Anderson. Ja ei tarvi mennä tonne kellariin, jos ei nyt ihan välttämättä se ole siellä. Joo. Emp krusifiksi ja sit lämpötila. Ei jumalauta, Jenny, nyt ne karkit pois! Sori. Noni, let's mennään. No sun lois toi, noni. Hyi, mä olin sun sisällä. Se oli aika pretty gross, eh. Avain.
Ihan kuin joku mussuttaa. Luu! Täällä on luu! Eka tietokonehuoneessa on luu. Muistetaan, se oli luu. Mun master bedroomis. Ei oo siellä mitään. Ja mitä? Tää! Fuckity fuck fuck. Onks se taas tää? Hyi! Hyi! Lämpö. Hyi! Se mä kuulin sen mun takana. Hyi! Lämmöt ei reagoi. Mä kuulin sen mun takana. Se oli tuolla. Mennään siinä. Tuntuu, että se on siinä ruokahuoneessa. Koska... Mä kuulin sen tuolla olkkarin tuolla hyvin. Hei, siellä on 11. Kuule, tumps. Joo, ei. Ei mennyt ihan alle 10. 10.2. Eka kerta kuulis tässä. 10 tasan. Hyi, kuuliksä? Kuuliksä? Kuulin. Laitaanko vähän topkari päälle? Ei mene alle 10. Mä jätin tohon nyt meni alle 10. Meni alle 10. Okay. Tässä näin. Joo, 9.9. No mä käyn hakee sen valokameran. Valokamera. Mulla on... Op. Jaha. Okei, okay, bye. Tätä aikaa on vielä sitten 3 minuuttia. Ei hätää. Lalakaa. Oho, mä tein taas kuvan. Hienon ulkoilmakuvan. Hei, stiputti näköjään yhden tommosen. Taulu. Tulkaa tänne mukaan. Niin, me voitais hakea lisää niitä. Videokameroita. Joo. Odottakaa. Noin. No, me tultiin jo ulos. Ja sit mä voisin ottaa sormenjälki. Mä voin ottaa uveen. Mä tuun. Mä tuun enfinkaan. Laitan tähän telkkari eteen, pystyykö löytää? Oota, mä testaan saada vähän ristikuvaa. No. Ei, joo, ja voitko laittaa valot pois siitä? Oho! Täh? Pysy sit siinä. Hei, valot pois tosta. Hei, mikä tossa oli? Mä katon UV:tä. Oh god. Joo, sori, mä yritän kattoo. Mä koitan olla olemat vielä. Ei näy. Noniin, kato, nyt on aika hienosti tossa sohvan päällä. Voi ei! Näyttääköhän se mitään? Ei näy Fuck! Ei, nyt valot se näyttää. Valot välähky. Vai onko se ulkona oleva? Ei, nyt mä... Oota, älkää lähtekö mihin. No, mä oon jo menossa kattoo palloa. Mikä se nimi oli? Odota. Pääbö... Donna joku. Älä mene minkä Jari, mä haluun jäädä yksin. Donna Anderson ja Daddy... Donna Fisi. Anderson, are you here? Donna Anderson, oletko täällä? Donna Anderson, are you here? Away! Mitä? Oh my god! Sanoksi jotain? Sano! Elikkä spirit boxe. Mitä joo, se huusi away. Iu. Se heilutteli sitä aavepallo. Kuulettimen. Kattotuul... Räyhähenki. Se heilutteli sitä kattotuulettimen naru. Räyhähenki, Jinni ja Mare. Oliks meillä aavepalloa jo vai? On. Aavepallot on nähty, juuri sanoin. Okei, okay, ei kuulu. No ei varmaan niin. No sori. Sori. Jeez, man. Mitä muuta? Mitä tarvii aave? Spirit box, aavepallo. Empi on yksi tehtäväni, niin luulis Empi löytyvä. Mare, Räyhähenki, Jinni ja Mare. Okei. Olet se lämpömittarilla huone, jossa on alle 10 astetta Celsiusta, ei oo mennyt. No sit täytyy mennä sen kauan. Empi, vitonen ja pakkanen. Joo. Ja... Oliks se... Mikä se yksi oli? Räyhähenki. Sormenjäljet. Empi, vitonen ja pakkanen. Okei, mä unohdin tiput laittaa tän...
Totta. Mulla on emppi. Ota lämpömittarien nyt. Mikä se nimi? Hyi! Ovi kävi. Mä laitan valokkaan. Ovi kävi. Joo. Mikä se nimi oli? Oliko Donna Anderson? Joku. Donna Anderson! Oletko täällä? Donna Anderson, tule tänne. Donna Anderson, are you here? 3.3. Donna Anderson. Saanko mä ton kiinni? Ei. Se äsken heilutteli tuota. Ai ja. Naru. Kyllä. Mä käyn tarkistaa äkkiä sen nimen. Donna Anderson. Donna Anderson. 3.2 on pienin. Mitä muuta me piti kattoo? Emppi pitäis saada. Sormenjäljet, emppi. Aave. Ei ku... Onko se ottanut nyt se lämpötilan, hei? On ottanut. Joo, no niin. Donna Anderson, huudelkaa, ei oo tapa. Ei tota, ei täällä, täällä ei oo pakkasta. Ei oo aktiivisuutta. Emppi ei sano yhtä mitta. Mä voisin kyllä hakea jotain, millä, mitä jotain muuta. Kummalla oli emppi? Mulla. Okei, no Jenny, tuu sä hetkeks pois talosta. Eh! Okei. Okay. Juhu. Oh. Help, Jesus! Nyt. Nelosessa. Mä voisin, mä otan kameraa, mä tuun sen ovelle. Ei tää tota, tää ei... Tää! Löydä todisteita paranormalista Enflukian kanssa. On mennyt. Joo, mut ei oo vitosta. Okei, no sit jää jatkaa yrittämistä. Kato, kun se... sormenjäljet oli yksi, hei. Ota se... Sormenjäljet, empiton, empi ja sitten pakkanen. Jäätävä, niin. Ne. Joo. Kun ei tota, ei tää... Kovi se käy koko ajan. Joo, se räpsättelee niitä valoja. Mä voisin katsoa tällä. Mä sanon, että tää empi on kyllä aika fail. No, oota, älä mene mihinkään. En mene, mutta siis... Mä katson nyt ton... Mä otan nyt valon pois, sitten mä häirin sua. Älä pistä ihan kokonaan pois. Ei tää ei oo mitään toimintaa. Ovet käy täällä koko ajan ja... Kato toi ikkuna. Huudelkaa. Ei oo. Mikä se oli? Donna Anderson. Kumpi oli V vai B? Donna B. Anderson. B. Kiitos. Jaa. Donna Anderson, are you here? Tippu aktiivisuus nollaa heti. Hello, Donna. Is there anyone in the room? Ei oo mitään aktiivisuutta. Ideoita. Ei oo sormenjälkiä. Toinen tulee pois sieltä. Moi! Sulla on emppi. No kun ei se sano mitään. Sano, se ei oo osittain. No osittain. Mitä muuta siinä olisi tehtävissä? Noi paska. Krusifiksi. No anna, mistä minä menen sitten krusifiksin kanssa? Minä kyllä kiljun sitten, mutta se on ihan teille niinku. Haluuks sä emppin nyt kuitenkin sit vai haluuks sä jonkun muun? Ei, mä otan krusifiksi. Mut se ei sit jos taas, mä kuolen, niin se on teille. Se ei sit taas todista mitään. Mulla on kaikista vähiten järkeäkin ja minä meen. Joo. Miten sitä on mahdollista? Mullahan on kaikista vähiten. Ai nyt se pomppas. Teillä on ihan yhtä vähän. Älkää yrittää. Mulla on 8-8 siis. Noniin, siis ketä nyt oli? Donna Anderson. Ei ku. Jinni, Mare. Ja räyhähenki. Olisiko se räyhis, hei, sormenjäljä? Mut ei ole näkynyt. Niin ei oo, mä tiiän. Ollaanko kokeiltu aavekirja tosta muuten? No siellä se ei on. Ei oo näkynyt. Niin, okay. Alus lähtien tossa pöydällä. Se vastaa kaikille. Se vastaa kaikille, niin voisko tää... Voisko se olla taas tossa väärässä kohdassa, jos me otetaan uusi kirja ja pistetään siihen... Johonkin, joo. Hyllyy, johonkin muualle, niin toinen kirja. Voisiko daddy ottaa UV:n ja sit mennään nyt kaikki? Mulla on emppi, sulla on mulla jotain. Mulla on UV. No niin, daddy ota kirja. Ja krusifiksi mulla. Kun se vastaa kerran kaikille, niin sitten meille ei pitäisi se, olla se... ongelma. Ja, kato! Joo, joo. Mitä? Valot välkkyy. Valot välkkyy.
Ja sit se ei aina tarkoita, että jos... Mä katon nyt vähän. ...valoja, että se... Missä se kirjaus on? Siinä pöydällä. Mä katon ihan. Mut pistä tota, pistä se on... Saaks se johonkin tohon sohvan kulmalle tähonkin, sen kirjan? Tää ei anna mitään. Kun ne kädenjäljet kyllä näkyy sit, jos ne on niinku... Donna Anderson. Ai, Donna Anderson, kirjaa, kirjaan, se laittaa keittiössä. Se tietää, missä naisen paikka. Hei, bro. En tiedä, mutta tuo on mukava näköinen sohva. Donna Anderson, minkä oven suli? Tuo oikealla. Tai sit se on tuolla keittiössä. Donna Anderson, tule tänne meidän kanssa leikkimään. Oh. Hello there. Donna Anderson. Oh, goodbye. Valokuva! Ah! Kolme. Saanko joku kuvaa? Mennä pois. Saanko joku kuvaa? Ei, hei. Hei! Pysy pentele paikalla siinä. Kolme. Mä menin kattoo ottiks ton krusifiksin, koska siellä kuului se kaikki tyn. Ei, ja mulla oli krusifiksi kädessä. Lähtiks sun krusifiksi sun kädestä? Ei. No ei se sit oo. Ei se oo käynyt kuin vasta vitosessa. Ei oo krusifiksi, että mä Anderson. Saiks joku kuvan siitä? Ei, no ei, kun mulla oli toi fucking emppi kädessä, kun mä lähti tulee. Tossa se on. Pidä se krusifiksi. Se käveli mun läpi, kun mulla oli krusifiksi kädessä. Okei, nyt ei, tuu pois. Ei ottanut. Niinku se ei metsästänyt vielä. Mä sain kuvan siitä. Saitko? Sain. Kato, näkyyks tota... Joo, näkyy. Aave, jes. Sellainen valkopukunen näkyy. Se näkyy varjona. Joo, mulla näkyy varjona. Mulla näkyy joo. Ihan tota valkopukusena tyyppinä. Se on se pyjama-tyyppi taas. Joo, se on se pyjama-tyyppi. Mikä toi interaktiokuva on olevina? Interaktiokuva on mun mielestä toi, jos on esim. Sitä lavuaarissa paskavettä. No mikä ihme interaktiokuva me ollaan otettu? Mikä toi oli? Näit se, Jenny? Siin lensi vasemmalla jotain alas kirjahyllystä. En nähnyt. Näin vaan, että valot tuli takas päälle. Mennään takaisin kaikki vielä kerran. No. Toi interaktiokuva on siitä, kun Heidi täti otti vahingossa, kun lähti rekasta. Miksi jotenkin... miksi se sanoo interaktio? Jos me saatiin siitä bonareita, niin... olkaa niin, hyvä. Sehän on. Siis me voisi saada jokaisesta... Ei, se on heittänyt meidän kirjan maahan. Niinku silleen se joku... Vittu, saatana, paskana, laita niitä! Fuck you! Valoi pois! Mut ei se kyllä oo kirjoittanut siihen. No ei. Törkee! En tiedä. Anna se kirja olla, jos meidän kirjoittaa. Mikä se Donna Anderson, tulepa tänne. Donna Anderson, kirjoita kirjaan. Books are for nerds. God damn sucks. Donna Anderson. Siis sekin, että se oli tossa naama edessä, niin se antoi vaan kolmosen emppiin, joten... Joo. Tää on taas tämmönen vitun vaikea. Hei, mennäis kattoo. Voitteko tulla mun kanssa kattoo tuonne keittiön päin niitä sormenjälkiä? Mikä semppi se oli? Mikä? 4. Katso mun tänne. Se oli daddy 4. Donna Anderson. Odota kattoo mun kanssa. Hei, nyt kukaan ei mene mihinkään, kun se on vitoses. Mä laitkaan nyt vittu hetkeen. Mä laitoin ovenkin. Ei, nyt se meni pois. Donna Anderson. Ei vittu, se oli lisää. Jesus. Donna Anderson. Täällä mä nyt oon. Donna Anderson. Tulkaa keittiö, sit ne ei tuu keittiö. Mä ärsytän sen henkiin. Mä kävin siellä jo! Donna Anderson. Mä kävin niitä sormenjälkiä näis ovista, jo se näitä heiluttelee. Katsotko se ikkuna? No en mä sitä ikkuna. Kulkkari ikkuna mä oon kattonut, mut en oo näitä. Ei oo. Donna Anderson. Aaaa! Aaaa!
Lopeta se! Donna! Jos on tässä sormijälkiä, niin... Donna Anderson! Mä tuon sunkaan, mä en tiedä mihin sä meet, pyörit ympyrää. Mä pyörin tässä, mä yritän etsiä sormijälkiä. Taulutippu! Taulutippu! Donna! Lärjetuu! Donna Anderson! Helmet Jesus! Pistä krusifiksi pois hetkeksi. Donna Anderson! Ovi aukes. Donna, tule tänne. Ei oo pokka. Ei oo pokka. Donna, I am your father. Hei, tuolla uima-allas. Aista, kun se nousis sieltä. Niin, lilluis. Donna Anderson, are you here? Oletko täällä? Anna merkki. Vivassa sain. Kyllähän me nyt tiedetään, että se on täällä jossain, mutta... Oi Jeesus sentään. Tää on perseestä. Onks idiksi? Ei. Yksin ei oo pakkosta. Yksi... Se on se EMF. Se on pakko olla, se antaa nelosta, mutta... Donna Anderson. Onko vastaus EMF? Kato, se vilkuttaa keittiösvaloja. Oota hetki. Elikkä jos se ois empty... Donna, oletko Donna Anderson keittiössä vai etteteistä? Mä meen lukee ton Jinni tähän ulos, mä en tiedä sen sisään miettimään sitä. Se on Jinni, jos se on empty. Donna Anderson, oletko Jinni? Jinni on territoriallinen aave, joka hyökkää uhattuna, blä. Kulkee nopeammin, jos se uhri on kaukana. Virtalähteen sammuttaminen estää Jinni käyttämistä kykyään. En mä keksi muuta. Vähän aktiviteettia. Ovi aukes. Onko Jenny vielä täällä? No. Mikä tuo välkkyy? En tiedä, mulla on... Donna Anderson. Donna Anderson. Mulla on Jenny Cam. Liikuks sä mun vieressä? Liikun. Donna Anderson! Krusifix-tehtävä ei oo mennyt. Are you here? Ei mulle ees oo krusifixin kädessä nyt. Nolla näyttää. Mä yritän houkutella sen tänne. Donna Anderson! Nyt tänne! Heti! Oi! Siis on! Kiitos. Hyvä! Krusifixit käteen. Se hävisi jonne. Donna, mihin meni? Ihan sydän hypähti, hei. Joo. Jatkakaa vaan, agrotkaa. Donna! Tehtävä ei oo mennyt, kymppi, hui. Donna! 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 Tule tänne. Come here. Laske. Come out wherever you are. Paka. Donna! Me lähetään, jos et sä tuu nyt. Ovi meni. Hän kahden varovaisesti. Paukuttelen niitä oviaan tuo. Donna Anderson! Are you here? Narisee. Taas avautuu ovet. Sulkeutuu... Joo. Donna, lopeta niitten ovien rämpläminen ja tuo tänne. Okei. Donna, no nyt Donna. Nytkö tulet? Pitääkö vanha merkit paikkansa? Donna Anderson. Aitti vielä. Juu. Donna Anderson. Are you here? Oletko täällä? Donna. Luis alkaa vähän ärsyttää jo. Donna Anderson, I'm here. Niin jos ei tykkääkään vaan mun äänestä. Heipa tuu sen tänne. Niin. Donna Anderson. Ice coming with info. Juu, empinko. Kovin se aukalee. Se vä... Valo meni. Donna Anderson. Saukalee sitä master bedroomin ovea ilmi. Joo. Donna Anderson.
Don Anderson! Tule tänne! Donna Anderson! En mä kyllä tiedä, mitä me nyt niinku tehdään. Ei, mä en jaksa. Tää on tyhmä ämmä. Mä helvettiin. Tuu tänne ja sitten lähtee pois, okei. Okay. No, ei täs. Oh. Hei, vitone, empi vitone. No niin. Kaikki sit ulos mennä täältä. Sitten let's go. Let's go! Elikkä... Jinni. MF5, Jinni. No nyt se pomppii siellä. No niin, nyt käynnistän. Saatana Donna. Vieläkö me tehdään? Yksi. Joo. Yksi. Yksi lyhyt. Yksi pieni. Ytimäkäs. Ihan sekunti mä komennan jälkikasvu. Show me the money. Yes. Yes. 60.